Joo, sit perjantai-vlogi. Mä olen pajalla. Mä olen kotio, mä oon chillaillut. Vähän tukkaa ajoin. Mä oon takanakaan mitään, tässä on etutukka. Ja ideana olisi jossain kohtaa saada vähän pidempi, että sen saisi tänne niin kuin hienommin tänne meneen tänne päähänsä, mutta ei se ole vielä niin pitkä. Tosiaan, sit mä en ole sen jälkeen hirveästi tehnyt. Mä kävin tuossa, tai tein tuossa äsken South Parkista peli. South Park Phone Destroyerista ekan osan. Se tulee olemaan kolme englanniksi, kaksi suomeksi. Ja riippuen tykkäysmäärästä, niin 10 tykkäystä yhteenkin videoon tulee yksi osa tietyllä kielellä. Jos ei ole 50 tykkäystä, niin se ei jatku niin kuin pitkän aikaa. 50 tykkäystä meinaa, että se jatkuu tosi pitkään. Nyt ne tulee, nämä 5 tulee päivittäin, nämä 5 osaa. Mutta sen jälkeen katsotaan. Riippuen katsontakerroista ja tykkäyskerroista täysin, että tuleeko 10 tykkäystä per video, 50 tykkäystä yhteensä, jatkuu tosi pitkään. Se on 10 tykkäystä, voi tulla yksi jakso vielä, ja sitten se loppuu siihen. Tai yksi osa oikeastaan. Ja ihan peliideoita, mitä teillä on, kommentoikaa alas. Ja tosiaan, tai tässä, muistakaa tykätä, eli peukku ylös, peukku alas tähänkin videoon. Kommentoikaa, mitä haluatte nähdä. Tietenkin tilatkaa kanavaa, tsekatkaa linkit alla alapuolella ja nähdään huomenna.